Hei, tervetuloa tänne Mielistudioon pohtimaan kanssamme mielen hyvinvointia. Minun nimeni on Sonja Maununaho. Toimin Mieli ry:ssä ikääntyneiden mielenterveyden asiantuntijana. Ja Mieli Suomen Mielenterveys ry on Suomen vanhin mielenterveysyhdistys. Täyttää tänä vuonna 125 vuotta ja meidän päätehtävänä on mielenterveyden edistäminen ja ongelmien ehkäisy kaikille kansalaisille kaiken ikää. Ja minulla on täällä minun kanssani tänään studiolla kolme upeaa rouvaa, Asta, Merja ja Liisa. Tervetuloa. Pohdimme yhdessä ikääntyneiden mielentaitoja, erityisesti itsetuntemusta. Me tehdään tämä harjoitus tämmöisestä Mieli ry:ssä toimitetusta Hyvä mieli pohdintoa mielen hyvinvointiin -työkirjasta. Tässä työkirjassa löytyy hyvin paljon erilaisia harjoituksia, joilla voi jäsentää ja pohtia ja harjoittaa sitä omaa mielen taitoja. Vatvominen, onko täysin vieras tunne? Vai onko kenties mahdollisesti jossain elämänvaiheessa tullut teille tutuksi? En vatvo asioita, vaan pyrin ratkaisemaan eteen tulevat ongelmat viipymättä. Minä en ainakaan vatvo. En tasan tarkkaan. No voi jotain ihan pikkujuttua, että miksi en laittanut sitä roosanväristä huulipunaa, kun siihen mekkoon olisi sopinut toi ihan kirkaspunainen paljon paremmin. Eli siis ihan mitättömiä pieniä asioita. Että en kyllä. Eteenpäin tekevän mieli. Ja mitä se hyödyttää? No riippuu tietysti sen vatvottavasta asiasta, mikä se voisi olla, mutta ei nyt äkkiseltään tuu mieleeni, että olisi sellaista. Mä ajattelin, että jos tätä kysyttäisiin mun mieheltä, niin se sanoisi, että ehkä tässä asiassa ehkä vaimoni on oppinut jotakin. Toivottavasti. En mä ollut mikään nalkuttava, mutta mä teen yleensä aina kauhean nopeasti päätökset, että se mies ei meinaa pysyä perässä, mutta toiset näkee tämän ehkä paremmin kuin itse, niin. Mä luulen. Joo, kyllä mulla on ollut semmoisia taipumuksia vatvoja, miettiä ja pähkäillä ja näin semmoista, mutta ehkä mä nyt on ainakin uskoisin, että mä oon pikkusen parempi nykypäivänä, etten liikaa enää vatvon niin paljon kuin joskus on tullut. Et kyllä siihen on joskus syyllistynyt, täytyy myötä. Sehän vatvominen on niin kuin huoliajatukset ylipäätänsä. Sehän on tavallaan ihan semmoista ihmisen peruspsykologiaa, että tällaisiin kielteisiin tunteisiin on jotenkin helppo jäädä ajoittain vellomaan. Helpompaa kuin sitten myönteisiin tunteisiin, että tavallaan siihen myönteisten tunteisiin vellomisessa siihen joutuu pikkasen käyttää sitä niin kuin ajattelua apuna ja vähän ohjata sitä omaa mieltä kiinnittämään huomiota myös niihin niin kuin myönteisiin asioihin, mitä elämässä on, koska kyllähän ne lopulta yleensä sitten määrällä korvaavat sen, niin kuin sen vähän voimakkaamman tunteen, sen kielteisen tunteen, joka saattaa helposti jäädä sitten vähän niin kuin mielen päällä pyörimään, mutta ajatus olisi ehkä se, että kuitenkin sit, kun sitä itsetuntemusta tulee ja huomaa ne tilanteet, että hei, että nyt mä oon jäänyt tähän nyt vähän jumiin, niin sitten löytyy sieltä omasta arjesta myöskin niitä keinoja, että millä niistä asioista pääsee irti. Mainitsit esimerkiksi Liisa aviomiehen, että voi olla, että tämä niinku sosiaalisista suhteistakin tulee tavallaan sitä tuuppausta siihen. Ja sehän on hirveän hyvä, jos niistä huoliajatuksista pystyy myös puhumaan toiselle. Ja jos on semmoisia ihmissuhteita, että toiset voi auttaa vähän pääsemään niinku niistä huolista eteenpäin. Mutta sitten myös ihan niinku asian havaitseminen ja tavallaan semmoinen ohjaaminen, että kiinnittää huomiota myönteisiin asioihin, niihin, mitkä on niin kuin hyvin. Pitää vaikka kiitollisuuspäiväkirjaa, joka muuten löytyy myöskin tästä kirjasta, että voi kirjata vaikka asioita, joista on niin kuin kiitollinen joka päivä. Kyllä niitä joka päivä joku löytäisi, vaikka olisi kuinka huolestuttava tilanne. Tai sitten ihan vaan niin kuin vaikkapa luonnossa liikkumalla, ylipäätänsä urheilemalla tai harrastamalla liikuntaa, niin tavallaan saa sen
huolten ajatuksen katki tai sitten tällaisia erilaisia rentoutumisharjoituksia voi myöskin käyttää hyväksi silloin, jos niille on tarvetta. Ja niin, mä olen huomannut siis semmoisen, ihan tuossa itse asiassa ennen tänne tuloa, niin keskusteltiin näin ylimalkaan, että kerroin, kun olen tavannut tämmöisiä sotaveteraaneja, kuinka aivan ihania 95-vuotiaita, useimmat heistä on ollut miehiä, siis työni kautta. Ja sitä näiden vuosikymmenten aikana, kun niin kovin monen henkilön kanssa on ollut tekemisissä, niin mitä rankempi tausta, mitä enemmän ne ihmiset on joutuneet tekemään töitä sen eteen, että he ovat rakentaneet kodin, perustaneet perheen, jos terveys on sallinut, niin pääset johonkin ammattiin, ne on onnellisimmasta päästä. Ei ne murehdi niitä turhia, koska ne on joutunut tekemään niin paljon työtä siihen hyvään olonsa, mitä joku saattaisi sivusta katsoa, että no sehän on vuokratontila, tuommoinen rintamamiestalo, ei se olisi kunnon lämmitystä. Niin se on tälle veteraanille tai iäkkäälle ihmiselle, se on yksi maailman ihanimpia asioita. Ja sen, niiden kokemusten kautta pienet murheet, ne jää joko huomiota tai sitten ne menee tuosta noin vaan ohi. Niin, ne osataan päästä sitten irti. Joo. Että kun ei kaikkea anneta tarjottimella. Että sä joudut itse tekemään hyvinvoinnin eteen. Kyllä. Tähän voisi lisätä tähän väliin yhden ohilistan ajatuksia itsestäsi. Osaan pyytää ja ottaa vastaan apua. Mitäs mieltä olette väittämästä? Mä oon ainakin äärimmäisen huono ja harmittaa, että kun lapset joskus sanoo, että no kun on joku pensasaita, mikä se on pikkusen hankala, kun on vain 160 senttiä pitkä, niin leikata. Ja sitten mä kerron, kun ne tulee käymään, että mulla on vähän hartia kipeänä. No mikä nyt on tehnyt se? No kun Tuija-aidan tuosta leikkasi ja sitten poika sanoo ja vävy sanoo, että no etkö sä nyt voi sanoa, että viittittekö tulla auttaa? Ja mä myönnän sen. Se on iso miinus. En millään. Musta tuntuu, että ei kenenkään tarvitse, ei mun takia, tai ei sen takia, että mä olisin niin hyvä ihminen, vaan se, että oikeasti mä en halua vaivata. Että kun mä nyt itse olen tämän asunnon ostanut aikoina, niin kyllä mun täytyy toi aitakin saada itse leikattua ja monta muuta asiaa. Ensimmäisen kerran, kun meille tuli siivooja, meillä kävi, silloin kun lapset oli pieniä, meillä kävi kerran viikossa siivooja, niin kauhean duuni siivota ennen sitä, kun se tuli paikalle. Kyllä. Tämä on just sitä? Tämähän on yksi tämmöinen mielen hyvinvoinnin supervoima, joka meidän, niin kuin sanotaan, että meidän kulttuuri ei välttämättä sitä oikein välttämättä suosi. Meillä on tämmöinen yksin pärjäämisen eetos vahvana meidän ja että mennään läpi harmaan kiven, mutta sä hienosti, Liisa, kuvasit sitä, miten sitä voi tosissaan harjoitella. Sehän on niin kuin mielentaito siinä, missä muutkin. Ja mä oon itse sitä kanssa harjoitellut ja miettinyt sitä kautta, että kun toisen auttaminen on yksi tehokkaammista keinoista edistää omaa mielen hyvinvointia. Et silloin kun sä annat toiselle tilaisuuden auttaa sinua, niin sä oikeastaan annat sille toisen lahjan edistää sitä mielen hyvinvointia. Hyvä ajatus. Sitä voi harjoitella, mette vaikka kauppaan, 1,60 senttinen, niin kun näet sen siellä ylähyllyllä, minkä asian sä haluat ja sä näet jonkun pitkän ihmisen, niin pyydä siltä ihmiseltä, että voitko ojentaa minulle tuon. No hyvänen aika, niinhän mä oon tehnytkin. En mä nyt ihan täysin apun pyytämättä näköjään ollut. Kyllä, ja silloin näet sen hymyn, mikä sille ihmiselle huulille tulee, kun hän saa mahdollisuuden auttaa toisiaan. Niin, näitä voi tosissaan pienillä keinoilla harjoittaa näitä mielen taitoja. Sitten taas näitä mielen hyvinvoinnin supertaitoja, jossa kuulkaamme te ikääntyneet olette harjaantuneita. Eli siedän elämään kuuluvat ristiriidat, epävarmuuden sekä ajoittaisen epämukavuuden. Musta on tullut hyvin semmoista mukavuutta rakastava, että siis jos mä ajattelen itseäni, niin kyllä mä nuorempana lähdin telttaretkelle, mutta kyllä mä nykyään haluaisin lakanoiden välissä sängyssä nukkua ja lämpöä. Mua ei niin kuin ihan kauheasti semmoinen epämukava
Mutta siis mä tiedän kyllä pärjääväni, ei siinä mitään, mutta kyllä mä mukavuuden haluseksi on muuttunut. Todella. Tutkimusten mukaan nämä on semmoisia taitoja, jotka karttuvat iän karttuessa, ja että varttuneet aikuiset ovat näissä asioissa nuorempia, taitavempia ja ikääntyneet sietävät paremmin jopa fyysistä kipua tai yksinäisyyden kaltaisia kokemuksia kuin nuoremmat aikuiset. Minulla on kyky tyynnytellä ja rauhoitella itseäni vaikeissa tilanteissa. Mä ainakin itse keskustelen itseni kanssa, jos on semmoisia tilanteita, että pitää niin kuin esimerkiksi ratkaista jotain itsensä kanssa, tehdäkö vai eikö tehdä ja näitä, niin, ja sitten, että mitä siitä voi seurata ja näitä, niin mä yritän selvittää itteni kanssa niitä. Aikaisemmin nuorempana teki vaan extemporea jotain, mutta kyllä nyt vanhemmiten aina vähän harkittee niitä tekemisiään, että ja sitten puhuu niin kuin itsensä kanssa, yrittää puhua positiivisesti ja rauhoitella itseäni vaikeissa tilanteissa. No ei mulle tule kyllä mitään semmoista paniikkia nykypäivänä, tai kun on moneen vuoteen tullut mitään semmoista paniikkitilannetta, että mä menisin ihan hirveän paniikki jostain tilanteesta, että aikaisemmin on ollut sitä kyllä nuorempana, mutta ei enää. Mä luulen, että tämä on myöskin semmoinen luonnekysymys, että mähän on tyyppi, joka provosoidun ihan tuosta niin kuin 100 hetkessä. Ja nyt ehkä pikkusen olen oppinut hengittämään ulospäin. Ja siis ihan tietoisesti harjoittelen semmoista, että semmoiset, jotka ärsyttää mua ja tuntuu vääriltä jotenkin, niin mä yritän ne niin kuin, mä yritän ensin tyynnyttää tosiaan mieleni sillä tavalla, että ajattelen ihan sen, että mulla on tässä se muuri ja nyt minä hengittelen nämä pahat ajatukset pois, puhaltelen pois ja sitten vastareagoin. Koska niin monta kertaa sillä provosoitumisellani olen sitten huomannut provosoivani muita ja sitten onkin, ollaankin vielä hankalammassa tilanteessa. Mutta silti en ihan kokonaan haluaisi, en haluaisi ruveta semmoiseksi värittömäksi, hajuttomaksi ja mauttomaksi tyypiksi, vaan kyllä mä haluan olla vähän räiskyväinen. Sä hyvin kuvasit sitä, miten me ollaan tosissaan niin kuin tuntevina ihmisinäkin yksilöitä, että meidän temperamentti säätelee sitä osittain, että kuinka niin kuin nopeasti me viriämme tunteisiin, ja sitten myöskin meidän kulttuuri säätelee sitä, että miten niitä tunteita on sallittu ja luvallista ilmaista, mutta tunnetaidot on tällainen asia, joka myöskin on ikääntyneellä näin keskimäärin nuorempia aikuisia parempi. Eli tunnetaidolla tarkoitetaan sitä, että millä tavalla niin kuin tunnistaa itsessään viriävän tunnekokemuksen ja miten sitä pystyy säätelemään ja millä tavalla sitä tunnetta pystyy sitten ilmaisemaan muille ihmisille. Ja osittainhan tämä perustuu tosissaan siihen itsetuntemukseen, että tietää, että minkälainen on, tietää, miten reagoi. Ja sitten ehkä niin kuin on kokemusta myös siitä, että miten erilaiset tunneilmaisut on, niin kuin vaikuttaa muihin ihmisiin. Juuri kuten äsken tuossa kuvailit. Mutta osittain nämä niin kuin edukkaat muutokset perustuvat myöskin tavallaan näiden kognitiivisten prosessien tietynlaiseen hidastumiseen, mitä niin kuin tapahtuu aivoissa. Eli siinä, kun se tunnereaktio ei niin voimakkaasti tai nopeasti tule, niin ehtii se säätely tavallaan mukaan siihen. Ja sä ehdit ehkä pikkasen aikaa miettiä, että miten mä tähän niin kuin virjäävään tunteeseen sitten suhtaudun ja miten mä sitä muille ihmisille ilmaisen.